Mittailin tuossa jään paksuutta, niin 5 senttiä siinä näkyy oleva. Tässä on ollut 3 yönä pakkasia. Viime yönä taisi olla se kovin pakkane, että sillä on varmaan tälläkin käynyt tuossa 14,9 asteessa tuo pakkane, mikä oli jäänyt tuohon mittarin muistiin. Tyhjentelin vedet saunasta, sillä muutama sankko oli jäätynyt, niin saanpa tehtyä siitä sitten jäälyhdyn. Aurinko alkaa pikkuhiljaa laskeen. Kello mahtaa olla siinä 6 maissa nyt illalla. Päivä on lyhentynyt.